Hei kaikille ja tervetuloa uuteen podcast-jaksoon. Tänään keskitymme mielenkiintoiseen aiheeseen pelien hinnoitteluun. Peliteollisuus on jatkuvasti kehittyvä ala ja pelien hinnoittelu on yksi tärkeimmistä tekijöistä, jotka vaikuttavat pelaajien ostopäätöksiin. Tutustumme tänään siihen, mitkä tekijät vaikuttavat pelien hintoihin, millainen vaikutus sillä on kuluttajiin ja miten kuluttajat voivat suojautua pelien hintojen korotuksilta ensinnäkin, millaisia tekijöitä pelinkehittäjät ottavat huomioon pelien hinnoittelussa? Pelien kehittäjät ottavat huomioon monia tekijöitä pelien hinnoittelussa. Ensinnäkin tuotantokustannukset on tärkeä tekijä. Pelien kehitys voi olla kallista ja nämä kustannukset on katettava myynnin avulla. Lisäksi kilpailutilanne pelimarkkinoilla vaikuttaa hintoihin. Jos markkinoilla on paljon samankaltaisia pelejä, Pelin kehittäjät saattavat joutua harkitsemaan kilpailukykyistä hintaa houkutellakseen pelaajia. Entäs miten pelin, pelin hinnoittelu vaikuttaa kuluttajiin? Pelien hinnoittelulla on suora vaikutus kuluttajiin. Hinta voi määrittää sen, kuinka houkutteleva peli on ostettavaksi. Korkeammat hinnat voi rajoittaa tietyt pelaajaryhmät, jotka eivät ole valmiita tai kykene maksamaan korkeita summia. Toisaalta alhaisemmat him, hinnat voi houkutella laajempaa pelaajakuntaa ja lisätä peleille saatavuutta. Pelien hinnoittelulla voi olla myös vaikutusta pelaajien kokemukseen ja arvoon, jonka he kokevat saavansa pelistä suhteessa sen hintaan. Entäs millaisia keinoja kuluttajilla on suojautua pelien hintojen korotukselta? Kuluttajilla on useita keinoja suojautua pelien hintojen korotukselta. Ensinnäkin he voivat ottaa odot, tai siis he voivat odottaa myynnin alkamista tai al alennuksia. Usein pelit tulevat alennetuksi jossain vaiheessa julkaisun jälkeen, joten odottaminen voi olla järkevää taloudellisesta näkökulmasta. Lisäksi kuluttajat voivat hyödyntää digitaalisten pelikauppojen tarjoamia alennuksia ja tarjouksia. Entä ovatko tilauspohjaiset palvelut hyvä keino säästää rahaa peleihin? Kyllä tilauspohjaiset palvelut voivat olla hyvä vaihtoehto pelaajille, jotka haluavat säästää rahaa peleihin. Palvelut, kuten pelitilaukset tai pelipalvelut, tarjoaa usein laajan valikoiman pelejä kiinteän kuukausimaksuun. Tällaiset palvelut voivat olla edullisempia kuin yksittäisten pelien ostaminen erikseen. On kuitenkin tärkeää arvioida omat pelitarpeet ja varmistaa, että tilauspohjainen palvelu tarjoaa halutut pelit. Öö. Onko muita tapoja suojautua pelien hintojen korotukselta? On olemassa muitakin keinoja suojautua pelien hintojen korotuksilta. Pelaajat voivat harkita tiettyjen pelien ostamista. Käytetyt pelit ovat usein edullisempia kuin uudet pelit ja niitä voi löytää esimerkiksi pelikaupoista tai verkosta. Lisäksi pelaajat voi odottaa pelien Game of the Year versioita jotka sisältävät usein kaikki pelin DLC-lisäosat ne on alennettu hintaan. Mites sitten ilmaispelit, että onko se hyvä vaihtoehto säästää rahaa? Ilmaispelit voi olla hyvä vaihtoehto pelaajille, jotka haluaa säästää rahaa. Monissa ilmaisissa peleissä on kuitenkin olemassa mikromaksuja tai mainoksia, jotka vaikuttaa pelikokemukseen. On tärkeää olla tietoinen näistä lisämaksuista ja harkita haluaako käyttää niihin rahaa vai ei. Sitten lopuksi, onko jotain muuta, mitä kuluttajien tulisi tietää pelien hinnoittelusta? Kuluttajien tulisi olla tietoisia siitä, että pelien hinnoittelu voi vaihdella eri alueilla ja eri pelien välillä. Lisäksi pelin kehittäjät voivat julkaista myös lisäsisältöä ja DLC-paketteja, jotka voivat lisätä pelin kokonaiskustannuksia. Kannattaa aina vertailla hintoja eri kauppojen välillä ja seurata alennuksia ja tarjouksia, jotta saa parhaan mahdollisen diilin. Ja tässä podcast-jaksossa podcast käsiteltiin pelien hinnoittelua, sen vaikutuksia kuluttajiin sekä keinoja suojautua pelien hintojen korotuksilta. Siksi onkin tärkeää, että kuluttajat voi olla tietoisia eri vaihtoehdoista ja tekee harkittuja päätöksiä sen suhteen, että mitä pelejä ostaa milloinkin. Kiitos, että kuuntelitte ja nähdään seuraavassa jaksossa.